TPS TV vierailee täällä Heiron Shopissa Turun kauppiaskadulla. Kristiina Muubari, Heiron on 20 vuotta vanha yritys, alunperin kaarinalainen yritys. Kerro vähän, mitä teidän toimenkuvaan kuuluu? No, meillä on keittiövälineitä ja niin kuin meidän sloganissa hyvän maun välineet, niin sillä tarkoitetaan hyviä laadukkaita välineitä, joilla tehdään hyvää terveellistä ruokaa. Ja siitä se on ollut se meidän pääasia koko aika, että tehdään laadukkaita välineitä kohtuuhinnoin ja saataisiin ihmisiä yhä enemmän ajattelemaan asioita niin, että kotona tehtäisiin ruokaa. Myymälässä käy paljon miesasiakkaita ja naisasiakkaita, nuoria ja vähän vanhempia. Et kokkiohjelmat on kyllä tehnyt sen, että kaikki on alkanut, tai noin voi sanoa, että suurin osa on alkanut innostumaan ruoanlaitosta. Maalivahti Jukka Lehtovaara, sun henkilökohtainen yhteistyöyritys on tässä Turun kauppiaskodan shoppia pitävä Heiron Oy. Ja täällä on keittiövälineitä. Sopiiko keittiö ja ruoka sulla luontaisesti ikään kuin yhteistyökumppanissa? Ilman muuta, että kyllä mä viihdyn keittiössä ja tykkään syödä paljon, niin mikä sen parempi sattuma sitten, että just tämä on mun kummiyritys ja totta kai aina voisi olla itse vähän aktiivisempi sen ruoan valmistuksen suhteen, mutta tässähän nyt on aikaa sitten opetella sitä ja täältä saa varmasti hyviä vaikutteita, niin voi vähän monipuolistaa omaa osaamista. Millainen kummipoika toi Jukka teille on ollut? No, Jukka on aivan ihana. Et hän on hyvä pelaaja, vaikka on ollut jotain loukkaantumisia ja näin, mutta todella esimerkillinen pelaaja. Ja meillä on ollut aina ajatus, että meille tärkeää, että ruoka ja liikunta yhdistyy. Että täytyy myöskin, tai se liikunta on hyvin tärkeä ja ruokavalio, että sen takia Jukkakin on tänään tullut tänne kertomaan vähän urheilijaruokavaliosta. Mä oon sellainen tasainen suorittaja, ettei ole vielä löytynyt sitä ihan niin kuin bravuriin, mutta kyllä mä, no pastasta tietysti itse on vähän niin kuin oppinutkin tykkäämään, kun sitä tulee niin paljon syötyä tässä sitten pelien välissä ja niitä pystyy sitten vähän muuttamaan milloin mitenkin. Ja kyllä mä niin kuin tästä Tepsin reseptikirjassakin, niin siinä taitaa olla lohikeitto se mun niin kyllä se on jotain loheen liittyvää se on, ja miksei siihenkin voi tehdä jonkun hyvän pasta sitten, niin maistuu kyllä. Tämä on nyt oikeastaan ensimmäinen tämmöinen kummiyritys, missä mä sitten on ollut vähän enemmän tekemisissä tämän yrityksen kanssa, ja se on ollut ainakin, mä olen pitänyt sitä tärkeänä, koska esimerkiksi nyt kesällä niin me tarvittiin tämmöisiä apuvälineitä vähän tähän maalivahtivalmennukseen ja sitten saatiin Heironli vähän auttamaan siinä. Se auttoi sitten, että saatiin noin nuket tuolta Italiasta ja sit puolestaan niin totta kai näin, etenkin kun meillä on kausi poikki, niin näin talvisaikaan, niin mä sitten puolestani ilman muuta totta kai tuun tänne liikkeeseen ja sitten jos ihmiset haluaa jotain kysellä, niin vastaile sitten niihin. Et mun mielestä näin tämä pitää ollakin, että ei se pelkkä paitamainos ei välttämättä ehkä tuo sitä näkyvyyttä ja saavuta niitä tavoitteita, mitä sitten sillä haetaan, niin mun mielestä pitää olla vähän niin kuin tämmöistä luovuutta tässä touhussa. Miksi me näin, että kaikki turkulaiset, nuoret miehet, naiset, miksei vanhemmatkin, niin tänne Heiroliin asioimaan hakemaan täältä keittiövälineitä ja kokkaamaan hyvää ruokaa? No ilman muuta, että kyllä tämä on aika uniikki liike omassa, niin, tai omalla alallaan ja täältä varmasti mitä täältä ei löydy, niin sitä ei keittiössä tarvitse. Se oli siinä. Ihan se kauan. Ei, se oli loistava. Eikö se ollut Jukka? Ihana, Jukka on ihana. No, ei se pitää mennä. Se on ihan unarjassa. Se on rusketus.